Hei joo, se on just hyvin toimi.
Kuuluuko? Kuuluu. Hei kaikki! Ai kauheeta, kun tää huutaa. Tai mäkö huudan, en mä tiedä, mitä täällä tapahtuu. Hei, ei hätää, tilaisuus ei ole vielä alkanut. Mutta tässä kohtaa toivoisin pientä tuolijumppaa. Nimittäin, kuten näette, meillä on tää salin keskusta täällä aivan tyhjänä. Ja se on suorastaan näyttänyt masentavalta. Ja toivoisin, että vähitellen, kun saatte kahvit sun muut tässä juotua, niin meillä on 6,5 minuuttia aikaa, että siirtykää tänne keskelle, saada vähän yhteisöllisempi meininki, jos vaan pystytte 6,5 minuuttia aikaa. Tulkaa hei, napakkaa sieltä paikat ja päästään sitten aloittaa. Hei, kiitos paljon, tosi paljon ja napakkaa itselleen hyvä paikka. Edestä on tietenkin aina parhaat paikat, mutta tulkaa hakemaan vaan.
Ihanaa. Mä en edes pyytänyt teitä taputtamaan, te aloititte jo. Huikeeta. Tervetuloa, hei, hyvää lauantaita. Tervetuloa Tampereen taideratikan avajaisiin. Mun nimi on Sean Riks, juonnan tätä tapahtumaa täällä tänään. Ihanaa, kun ootte täällä kaikki. Tänään kuullaan, no oikeastaan, että mistä Tampereen taideratikassa on kyse, ja kuullaan muun muassa taiteilijoiden näkemyksiä heidän teoksistaan. Mutta te aloitittekin jo tosi hienosti äsken näillä taputuksilla, ja siis terveisiä kaikille, jotka katsoo kotona striimin kautta. Meillä on täällä pieni, mutta pippurinen yleisö, kuten jo huomasitte. Mutta teistä saadaan varmasti lisää tasoja irti. Taputtakaa niin kuin ensinnäkin itsellenne, että olette täällä tänään paikalla, ja itseään pitää rakastaa niin oikein kunnolla. Hyvä! No niin, mutta koska te rakastatte Tamperetta vielä enemmän kuin itseänne, niin nyt te vedätte tosta kaksi leveliä ylöspäin Tampereen ratikalle. Hyvä! Loistavaa! Mä oon puolueelle, mutta Tampereella on kyllä parhaat yleisöt, sori. Mutta hei, ihanaa, kun olette täällä. Tänään tosiaan näille meiningeillä jatketaan ja puhutaan taideratikasta. Ja tässä kohtaa voisin itse asiassa toivottaa tervetuloa lavalle ihmisiä, joiden kanssa ihan kohta puhutaan. Ja voitte myös heillekin taputtaa samalla tässä Antti Haukka, Laura Lehtinen, Anni Kytymäki, Mia Erli ja Silja Merikallio. Tervetuloa! Hyvä! Hei, tere tulemasta lavalle. Ihana nähdä teitä. Nyt puhutaan vähän tästä taideratikasta ja päästä kertomaan vähän, mistä on kyse. Aloitetaan kuule, tuossa on Antti Haukka. Antti, terve. Mistä lähti hei ajatus, että miksi pitää ratikka, joka on tämmöinen mekaaninen kuljetusväline, miksi sen pitää yhdistää taidetta? No, heti kysyn tässä, niin kiistän koko tämän asian ja muuta, mutta kerro. Se on ihan hyvä, että kysyt. Moro vaan. Kyllä se lähti nimenomaan siitä, niin kuin sanoin, että se on tämmöinen aika tekninen juttu, niin haluttiin sille vähän vastapainoksi tuoda jotain muutakin, vähän tämmöistä inhimillisempää kulmaa. Kyllä se lähti siellä heti, kun rakentamispäätös tehtiin 16 vuoden syksyllä, niin päätettiin, että halutaan tuoda tähän tämmöistä jotain muutakin, ja nyt on aika hienosti onnistuttu. Jotain muutakin. Jos mä nyt sanoin, jos mä ymmärrän nyt väärin, mutta mä vedän taas kotiinpäin. Tällaistähän ei käsittääkseni ole vaikka Helsingissä. No ratikkaan liittyen en ainakaan kuulu ihan samassa mitassa. Niin en minäkään. Tällainen nöyrästi tunnustetaan. Ei siitä sen enempää, Antti, ei siitä sen enempää. Hitsi mä vedän kotiinpäin koko ajan, mutta mä oon yleensä siis toimittaja työkseni, mutta tänään mä siirretään sen nyt sivuun. Miten, niin kuin, urheilukysymys, mutta miten se on niin kuin omasta mielestä noin niin kuin mennyt? Älkää väitä mulle, että ei ole haasteita ollut. Joo, kyllä niitä haasteitakin välillä on ollut, jos jonkinlaisia, mutta kyllä se niin kuin nyt voi sanoa, että esimerkiksi kaikki ei ihan niin siinä aikataulussa valmistunut kuin haluttiin, mutta nyt alkaa niin kuin, tässä kun ollaan tänään, niin hieno sanoa, että kaikki nämä ekan vaiheen kohteet on nyt vihdoin valmiina ja kyllä se aika hieno tuntuu. Kyllä se aika hieno tuntuu, hienolta näyttääkin. Mites Laura sitten? Tietenkin kun tämmöisiä isoja projekteja tehdään, niin voisin kuvitella, että tehdään tavoitteita, mindmappeja, mitä kaikkea sitä nyt onkin, niin millaisia tavoitteita te asetitte, kun lähditte tähän touhuun? No ihan päällimmäisenä tavoitteena varmasti on ollut se, että halutaan tehdä erittäin laadukasta taidetta, ja siinä meillä apuna on ollut valtava määrä todella upeita ammattitaiteilijoita. Ja hirveän tärkeänä asiana kaikessa toiminnassa on ollut avoimuus, eli kaikki taiteilijahaut on ollut vapaasti haettavissa myöskin kaikille taiteilijoille, ja ollaan viestitty mahdollisimman avoimesti ja niin kuin aktiivisesti sillä tavalla kaikissa vaiheissa, niin että se ei jää myöskään yleisölle hämärän peittoon, millä tavalla taideteoksia tuodaan. Mutta ihan kaikista tärkeimpänä asiana on ollut se, että kun Antti sanoi tästä, että haluttiin tuoda sitä jotain muuta, niin tämä on semmoinen asia, joka läpäisee tamperelaisten arjen kaikkialta, ja ollaan haluttu ottaa huomioon ihan kaikki tamperelaiset ja tuoda tosi monipuolisesti eri taiteen aloja mukaan. No sitähän te olette tehnyt, hei, ja no tietenkin teillä, mutta tässä vaiheessa meidän taiteilija oli, ilman heitä tätä ei olisi, apikset heille nyt tässä näin, pääsevät puhumaan.
Täällä on itse asiassa mulle vanha tuttu Anni Kytömäki. Me ollaan viimeksi oltu sunkaan puhumassa perjantai-ohjelmassa metsistä, mutta nyt me puhutaan metsistä, tai en mä tiedä, ehkä me päätetään puhua metsistä. Sun teos on Uintikeskuksen tämmöinen sanataideteos nimeltä Mitä meille kuuluu, ja siinä teoksessa on 16 vesien ja harjumetsien eliölajia, ja siinä niin kuin heidän elämää ja tunnelmaa tuodaan läpi, niin miksi sä halusit tuoda tämmöisiä pirkanmaalaisia eläimiä, kasveja ja sieniä keskelle pizzerioiden, kauppakeskusten, sushipaikkojen Kalevaa? Mistä tää lähti? No, mun mielestä on puhuttu tosi paljon ihmisten luontosuhteesta. Nyt on aika puhua luonnon ihmissuhteesta. Eli mä halusin tuoda nämä eliöt keskelle kaupunkia sen takia, että me ei unohdettaisi sitä, että ihminen ei ole ainoa tyyppi, joka täällä planeetalla elää, ja meidän toiminta vaikuttaa aika merkittävästikin siihen, että miten muut pystyy omaa itseään ja elämänsä toteuttamaan. Mä oon siis ratikkahanketta seurannut alusta asti ja pani sitten merkille jossain kohtaa, että puhutaan paljon siitä, että ratikka auttaa vähentää liikenteen päästöjä, mikä on ihan totta, mutta vähemmän puhuttiin siitä, että miten se rakentaminen vaikuttaa luonnon monimuotoisuuteen. Aina kun rakennetaan jotain, niin luontoa jää alle ja tarvitaan kaivoksia ja louhoksia, että saadaan materiaaleja. Niin halusin vähän niin kuin kompensaationa tai korvauksena sille, että mitä ratikka on luonnolle tehnyt, niin tuoda näitä tyyppejä sitten kertomaan heidän kuulumisiaan. Ei ne nyt mitään ratikkakriittisiä ole, vaan vähän niin kuin yleisemmällä tasolla siellä puhuvat sitten asioista. Tässä muun muassa teoksessa on niin kuin majava, niin miten sä eläydyt kriittisen majavan maailmaan, joka on niin kuin, saattaa olla ratikkakriittinen majava, niin miten siihen lähdet eläydytään? No ei se ollut kyllä ratikkakriittinen, mutta... Okei. Okay. No, piti varmistaa vaan. Joo. No siis se on musta valtavan hauskaa ja mielenkiintoista, se toisen lajisten eliöiden tajuntaan eläytyminen. Mä käytän itse semmoista käsitettä kuin kunnioittava eläytyminen, eli mä yritän ottaa mahdollisimman paljon selville siitä, että millaista näiden tyyppien, vaikkapa Euroopan majavan, elämä on. Ja sitten yritän kuvitella, että miten se nyt sitten maailman ehkä kokee. Ja sitä, mitä en osaa kuvitella, niin sitten jätän ehkä hämärän peittoon, mutta se on musta kuitenkin semmoinen asia, mitä mielelläni teen ja olen romaaneissanikin tehnyt, että voisi jotenkin avartaa sitä, että miten muut maailman kokee, että me ihmisetkin pystyttäisiin paremmin eläytyyn toisen lajisten eliöiden kokemuksiin. Kiitos Anni näistä eläytymisistä, se on kyllä hieno teos. Sitten siinä vieressä on Silja Merikallio. Ei, missä on Silja Merikallio? Te olette vetänyt paikkaa, siinäkö on Silja? Hyvänä aika. Täällä menee niin kuin ihan sekaisin meikällä. Mitä mä esittelin? Kukas siinä oli? Täällä on Miia. Miiahan siellä oli, no niin. Tää menee tosi hyvin tällä toimittajalla täällä, laput ja kaikki sekaisin. Mutta Miia, mä kaen täältä. Sulla on Hakametsässä itse asiassa valotaide, Nexus-teos. Siitä mä kysyisin oikeastaan sen, että millä tavoin se pysäkin sijainti ja ympäristö vaikutti tähän sun teoksen niin kuin konseptiin ja toteutukseen totta kai? No siis lähtökohtaisesti ainahan ympäristö on tosi tärkeä kaikessa teossuunnittelussa. Ja mulla on itselläni teatteritausta ja hyvin vahva suhde tilaan ihan sitä kautta, että olen valmistunut teatterikorkeasta alun perin valosuunnittelijaksi. Ja se tila ja tilan mittasuhteet ja oikeastaan sen ympäristön dynamiikka on tosi tärkeä siinä vaiheessa, kun ruvetaan luomaan konseptia. Että mä oikeastaan niin kun ensin ihan tutustuin siihen ympäristöön ja lähdin vähän pohtimaan, että millainen se, myös se ympäristön rytmi on. Että onko se tässä paikassa hyvinkin nopea, kun se on risteysalue ja siellä on, on ratikkaliikennettä ja on julkista bussipysäkkiä ja autoliikennettä. Ja analysoin sitä tilaa ja sitä kautta oikeastaan sitten se on hyvin rakennettua ympäristöä. Siinä vieressä on hakametsä, mikä sitten taas näyttäytyy siellä hakametsän ihanassa profiilissa, sen metsän profiilissa, mikä näkyy sinne ratikkapysäkille. Niin oikeastaan tämä ristiriita oli se, mistä mä lähdin luomaan sitä konseptia. Että sen niinku rakennetun ympäristön ja sitten luonnon ristiriita ja myös se niinku aikamoinen hektisyys, mikä siinä paikalla on. Niin, miten sä näet nyt tämän teoksen tai miten tuut näkee sen osana esimerkiksi kaupunkiympäristöä Kalevassa tai hakametsässä siellä? No, teoksen nimihän on Nexus, mikä tarkoittaa yhteyttä ja yhdistymistä. Ja mä haluaisin nähdä, että se on tämmöinen paikka, missä hetkellisesti kokija yhdistyy siihen tilaan. Tai ainakin niin kuin saa jonkinnäköisen reaktion
Et ehkä niin kuin mä ajattelin, että se on enemmän tämmöinen niin kuin pieni niin kuin muutoksen mahdollisuus, ihan, niin kuin, ihan pelkästään siinä, että esimerkiksi ratikkapysäkillä voi jutella jonkun kanssa, vaikka tuntemattoman kanssa siitä, että, jaha, että nyt tässä on tämmöistä, että mikä sitä on. Mutta ylipäänsä silleen, että mä näen, että kaikki nämä teokset, että ei pelkästään tämä mun teos, vaan kaikki näistä teoksista on semmoisia, jotka jollain tavalla ehkä saa aikaan jonkun pienen hetken, missä ihmiset ehkä miettii vähän toisin jotain asiaa tai ehkä kohtaa jonkun yllätyksen ja ajattelee eri tavalla jostain. Ja muodostaa sen yhteyden. Ja voivat vähän puhua toisilleen sopivien niin, etäisyyksien niin, päässä. Niin, toki, joo. Kiitos hei ja Silja, eikö niin? Silja. Kyllä. Terve Silja. Nyt meni nimikin oikein ja paikat. Silja, hei, sulla on Sorin pysäkki ja Planeetat sun teos, niin miten sä avaisit ihmisiä, mitä sä haluaisit kertoa siitä, avata ehkä, että mistä siinä on kyse? No se lähti siitä ajatuksesta, just kun tätä ratikkaa, mikä tässäkin puheessa heti tuli vastaan, että sitähän oli paljon vastustusta ja puolteja ja hyvin jyrkkää kahtiajakoa. Ja Majavat ei vastustanut sitä, mutta se oli vastustajia. Joo, ja mikä ei ole ehkä laantunut myöskään nytkään edelleenkään. Että sitten mä jotenkin niinku rupesin miettimään sitä, että välillä ihmiset on niinku tosiaankin ihan eri planeetoilla ja nykyään monissa muussakin asiassa kuin ratikassa valitettavasti. Mutta täytyy sanoa tämän väliin nopeasti, meillä paljon aikaa, mutta ihanaa, miten sä kuvailit, että me ihmiset ollaan vähän eri planeetoilla, se on aivan totta. Tällä tuntuu, että ollaan eri todellisuudessa kokonaan. No joka tapauksessa silloin tämä tilanne oli vielä ehkä vähän rauhallisempi, niin kun mä lähdin tätä miettimään, tämä yleistilanne. Mutta minä mietin, että kuitenkin ne ihmiset haluaa ajaa samaa asiaa, että ne haluaa säilyttää, että sekä vastustajat haluaa säilyttää niin kuin Tamperetta sellaisena, kun se on ollut heille tuttuna ja turvallisena. Ja sitten toisaalta taas nämä, jotka halusi ratikan, niin tajusi, että säilyttääksemme tämän maan ja tämän planeetan, niin meidän pitää tehdä jotain muutoksia liikenteeseen. Että siksi ajattelin, että se säilyttäminen olisi sellainen niin kuin yhdistävä asia tässä. Ja näihin planeettoihin onkin kuvattu nyt sitten niin kuin sellaisia asioita, mitä kaikki ehkä haluaisi säilyttää. Että siellä on esimerkiksi pölyttäjät ja sitten siellä on tämmöinen juuri metsäasia ja sitten siellä on niin kuin ilma- ja vesiplaneetta. Sitten siellä on tämmöinen kulttuuriosio, mikä ehkä aukenee. Mä ajattelin, että siinä on niin kuin tiede ja taide ja ihmisen aikaansaannokset. Ja sitä mä oon kuvannut niin kuin tämmöisen ruukkumuodoilla, koska olen keraamikko, niin se ruukku on mulle rakas. Piti se sinne saada ängettyä. Ja sitten siinä on sitä Tampereen paikallishistoriaa, on siellä Sorin puoleisessa päädyssä tämä ruusuhomma, koska tamperelaisillehan Sori on ollut putka. Että jos tullaan Sorilta, niin tullaan poliisiputkasta, eikä suinkaan mistään kauppakeskuksesta. Ja siinä oli sitten semmoinen legenda, että siinä lähellä oli semmoinen hyvin laajoilla aukioloajoilla kukkakauppa, ja ne kuulemma perustui siihen, että sitten putkasta kotiin palaajat saattoi ottaa siitä paketin, kun he menivät kotiin. Tämä tuli sitten tämmöinen, ja toivonkin kyllä, että Tampere muuttuu niin nopeasti, että sen tavallaan ymmärtää, että ihmisiä häkellyttää, niin tähän tuli nyt sitten että vanhaakin Tamperetta. Ihanaa. Mukaan. Siis mä tietenkin toivon, että kukaan ei päädy putkaan, mutta ihanaa, että mainitsit tämän, että mihin kaikkea, mitä kaikkea tämä voi sisältää tämä ajatus teoksesta. Hei kiitos siis, meidän täytyy siirtyä eteenpäin, mutta kiitos tosi paljon tässä vaiheessa. Seuraavaksi tänne tulee meidän tämänkertainen keynote, puhuja Bruunin kolme edustajaa paikalle. Mutta kiitos tässä vaiheessa teille hei. Kiitoksia. Thank you so much for inviting us to give this keynote presentation here in Tampere. We are very happy to be here to present our project titled Navigation Figures, completed this fall for Tampere Art Museum as part of the Tramway Art Project. We are Broom, the three of us, an architecture and design practice based in Stockholm, consisting of
me, Cecilia Lundbeck, Ulrika Karlsson, and Veronica Scheppe. And within our practice, we enjoy and give importance to working with what we believe to be architectural projects of different scales, which also means to shift between working with buildings, landscape, public art, exhibitions, and furniture design. In all our projects, we try to engage in critical and experimental approaches to design through aspects of, for example, technology, digital processes, materials, media, and fabrication. Such as, for example, in this project, Storm Timber, where we made a series of on-site public furnitures on a small island in the Stockholm archipelago, where we worked with green wood of trees that fell in the storm Alfrida in the winter of 2019. But on to the artwork Navigation Figures, which is the project that we're here to present today. And here you see the artwork on a winter dusk. It's placed on a low plateau just beside the tramway tracks. The brief for the site as a part of the tramway was something that encouraged us to engage in the site through aspects of movements when we started this project. So the site of the project is located along the tramway tracks moving south from Tampere in Vuohenoja, southeast of the city center. On one side of the tracks, of the site, there are the tracks, which you can see in the image, and also the Hervanta Highway. And on the other side is a small path for biking and walking. Nearby the site, to the west of it, is also the lake Idisjärvi and the surrounding marshy area, where there's also a bird watching tower. So we might also guess that this area is frequently visited by birds and perhaps also bird watchers. So together, these aspects of the site compose a series of infrastructures for movement, guiding different movements across, along or above the site. And we imagine that these cars, tramway passengers, dog owners, or even birds are all passers-by as moving subjects of varying pace and speed. So this aspect of varying movements on the site and around the site made us interested in making an artwork that would change in appearance depending on how the site is visited, depending on one's position as one moves around it, along it, or through the site itself. It would thus be experienced differently depending on each visitor's pace, path, and direction. Among our early references for this project were these kinds of leading lights and day marks that are used for navigation at sea. We were looking at how simple painted figures placed in the landscape at a distance from each other can visually align or misalign, depending on the position of the viewer, to give sea captains an indication of the safest route. We also started looking into other navigational infrastructures and the formations that some birds form during seasonal migration. Navigation, living in the north, on a similar latitude as Tampere, we come from Stockholm, we thought to make a piece that would light the dark winter months and change in character through the day and the seasons. At dusk, here changing with the background of a purple sky. Here to a background of a blue sky. Navigation figures consist of 61 marks or structures, each with a light source that is illuminated by dusk when the rest of the areas or Tampere's traffic light goes on. They turn on and off at the same intervals as the city lights, either or earlier or later, depending on the season and the sunlight. When dark, clusters of point lights form discernible figures only from certain positions. Moving along or around the site, some passers-by will tell of the triangle, others of the ellipse.
and those approaching from above, the migrating birds, as Cecilia talked about, and the drones and the drone pilots will tell of the circle. New figures appear and dissolve, seen as a cluster of point lights, a glowing flock. In the daytime, here during the lighter months, the lights are turned off. Instead, the tall structures are visible as a jumbo hovering over the wet meadows. The structure has a brightly painted pattern of orange and white. Frontally, a checkered pattern is perceivable from a distance. Up close, lines appear and indicate directions, not only one, but several. This painted pattern amplifies the messiness from a close distance, transmitting messages of communication, perhaps long range, short range, no range. So the projected pattern also gives us another layer of details, a conic shaped line where the color meet. You can see it here. It populates the structure with a slightly different figures and are to be discovered on a smaller and upfront scale. Even though navigation figures very much act on the landscape scale, we wanted the parts to have individual character and posture. To achieve individuality, we played with the parts that we had, the number of legs and the height of them, as well as the angle of how we placed the units on site. And we actually had a fairly ordered system of parts, but together as a whole, it appears, we hope, both playful, random, as well as ordered. So we want to play with this random and order. And the making of the project took place under the pandemic. And this, as for all of us, for all of you, required us to work on a distance, and we were not able to see the site before installation took place. So we had this set of working drawings that to communicate both with the manufacturer and as well as people here in Tampere. The units are each composed of a metal structure supported by the slanting legs with a luminaire on top. And the structures are each put together as a kit of parts using standard pipes connected with customized joints and connections. All parts are painted uniquely to match the flat projected patterns that stretches across the angled struts. And here are the Swedish team, Facade Culture, that made the structure. But actually, two of them had also a connection to Tampere. They have relatives living here in Tampere. And we like that the navigation figures inscribes itself in the city and in the infrastructure systems of the city, as the traffic lights and all the different signs that we have to communicate. The figures and patterns are only subtly and never simultaneously perceivable. They are not there to communicate a right direction or a privileged view. They are there for the sake of communication, for transmission and perception of something legible, something graspable in the midst of a mess or disarray. Whether it is a daily commuter traveling on the tram,
a drone pilot or aircraft passenger or a bird watcher equipped with the binoculars, the figures, patterns, shapes and nuances mediated and perceived will always differ slightly. Thank you so much. And this is the team also. We want to say thanks to the team that helped us realize this work. Thank you. Thank you. Thank you. Mä seison. Tänne tuli itse asiassa tervetuloa he meidän seuraavia puhujia paikan päälle. So thank you very much to Broom for this beautiful installation you showed us and everything. Kiitoksia. Hei, nyt jatketaan seuraava keskustelu, mutta ennen kuin aloitetaan meidän tässä istuvien vieraiden kanssa, niin katsotaan ihan lyhyet videot terveiset Pia Feinikiltä, joka ei valitettavasti päässyt tänne tänään paikan päälle, mutta hän kertoo nyt tähän omasta teoksestaan. Tervehdys täältä Pyynikiltä. Valitettavasti en nyt ole teidän mukananne siellä juhlimassa Tampereen ratikkaa, vaan saatte tällaisen videotervehdyksen hyvin kotikutoisen täältä Pyynikin metsästä. Kiitos, että sain olla mukana ratikan taiteessa. Mä pääasiassa teen taidemaalauksia, mutta se on hyvin yksinäistä hommaa ja sen takia ehdotin aikanaan ratikan taiteeseen mukaan tämmöistä yhteisötaideteosta, jonka puitteissa sitten toteutin rautatieaseman pihassa semmoisen yhden suhde yhteen yhteisötaideteoksen, jossa tamperelaiset tai ketä siitä nyt ikinä sitten sinä päivänä kulkikaan ohi, niin pääsivät piirtämään itsensä sinne yhden ratikan kyytiin. Siinä pysähtyi kaikenlaisia ihmisiä niiden muutaman tunnin aikana, kun se piirustusprojekti oli käynnissä. Siihen pysähtyi ikäihmisiä ja ihan taaperoita ja kaikkea siltä väliltä. Alkuun mua vähän pelotti, että kuinkahan nämä jäyhät hämäläiset mahtaa suhtautua tämmöiseen taidehommaan siinä paikan päällä, mutta tosi hyvin. Siinä ne tarttuivat tusseihin ja ryhtyivät piirtämään itseään, lemmikkejään, sukulaisiaan, vaikka ja mitä sinne ratikan kyytiin. Se oli näin taiteilijalle, se oli tietysti tervetullutta, että sai olla ihmisten kanssa tekemisissä. Ja ennen kaikkea se oli hauskaa, että sai ikään kuin viedä nämä ihmiset jo sinne ratikkaan, vaikka niitä ei vielä
kai siinä vaiheessa ollut yhtäkään olemassakaan, niin, niin ne ihmiset pääsi sinne ratikan kyytiin sitten jo siinä vaiheessa ja saivat siitä myönteisen kokemuksen. Mä toivotan teille kaikille oikein tosi hauskaa päivää ja iltaa siellä ja toivottavasti tavataan ratikan tiimoilta. Heippa! Kiitos Pialle. Nyt hei, antakaa iso käsi Maikki Rantalalle, Mari Hydelle, Juliana Hyrillä ja Tarmo Paunulle, jotka on täällä istumassa lavalla. Vitsit, mä en ehtinyt ennen tilaisuutta esittäytyä teidän kanssa, niin mä en tiedä kuka on nyt kuka, mutta missä on Maikki? Me ollaan mun käsittääkseni järjestyksessä. Järjestys, no niin, mun päiväjärjestyksessä, mutta te olette järjestyksessä. Ihana Maikki, terve. Mennään sun hei teokseen. Mitä sä haluaisit sanoa? Sulla on siis sähkökaapikokonaisuus. Sä oot yksi niistä sen taiteilijoista. Sä teet normaalisti muraaleja. Millaista oli tehdä teos kadulle pieneen kokoon ja ilman, että sä pääsit itse vaikuttamaan niin kuin konkreettisesti laittamassa niin paikkaa? Se ei ole käsin tehty. Se on tosiaan teippausteos. Niin. Et siinä mulla on itsellä graafisen suunnittelijan koulutus, että ei ollut mitenkään pelottavaa antaa painotalolle omaa kädenjälkeä. Itse asiassa kävin just tarkistamaan, niin hyvin on värit. Ja kaikki on kohdalla. Joo, kaikki on toistunut. Sieltä voi käydä bongaan kylläkin yhden kissan ylös alaisin, mutta sen voi sitten ensi kesänä korjaa. Se on itse asiassa ihan hauskaa vaan. Mutta ei tuntunut yhtään pahalta, kun se oli värpäivä. No ei, ja sitten siinähän on niitä kaiken maailman hengenvaara ja muita pikku yllärikylttejäkin. Et mä oon jotenkin katutaidetaustaisena. Vaikka teenkin nykyään enemmän prosenttitaideteoksia ja julkista taidetta, niin mä jotenkin suhtaudun aika rennosti siihen, että mitä tahansa kaduilla tapahtuu ja asioista voi tulla osa taidetta. Tuli nopeasti vaan mieleen, että kun mä oon katsonut näitä teidän teoksia ja miettinyt, niin tulee sellainen pelko hiipii teidän puolesta, sellainen kauhu, että no entäs jos joku menee tuhraamaan sitä ja se ei olekaan niin hyvällä tavalla, mutta onko se kuulu pelihenkeen? Niin ja noistahan nyt on tiedostot olemassa, että se on vähän eri juttu ja semmoiset oikein hienot laminoidut pinnat. Okei, turhia pelkoja. Joo, ei. Mun mielestä julkinen tila on semmoista leikkikenttää, että pelko ei sinne. Älkää silti kaikki menkö leikkiä sinne, Jouko. Kiltisti nyt vaan. Mutta mistä tämä tematiikka sitten tähän teokseen? Mistä hait sä? Mä tosiaan kuulun siihen ryhmään, jotka teki näitä sähkökaappeja pitkin koko reitin vartta ja sitten ilahduin tosi paljon, kun mulle määrättiin, että oli annettu tämä linja-autoaseman kaappi, josta mun isovanhemmat, varsinkin kun mun vanhemmat erosi, kun mä olin pieni, niin meidät aina lykättiin Tampereen bussiin. Eli juuri sillä paikalla, missä on se sähkökaappi, niin mummi ja vaari aina odotti ja sitten mentiin mökille. Okay. Tai sitten muuten mummolaan. Ja sitten kun me saatiin myös sellaisia asukastarinoita, mutta ne oli aika sellaisia yleisiä Tampere. Ja mulla on kuitenkin tämä mummola-yhteys tänne ja sukulaiset täällä, niin mä sitten tädiltä ja muista sukulaislähteistä kysyin vähän tarkemminkin vielä just siitä kyseisestä paikasta, että mun mummikin on käynyt aikanaan siinä autotalossa autokoulun 60-luvulla ja tavallaan. Tämä on hyvin henkilökohtainen paikka selvästi. Niin, joo. On. Ja sitten tädin mies on siis tsupparina siellä Tampereen autotuonti töi niitä makeita Amerikan rautoja aikanaan. Ja se sitten aina juoksi linja-autoille viemään niiden varaosia maakuntiin ja kaikkia tällaisia tosi hauskoja. Ja sitten siinä on se ratinan vuolle, mua kiehtoi se sana vuolteesta ja semmoisesta veden liikkeestä. Ja sitten se itse asiassa on myös pommitettu just se kyseinen nurkka, mikä sitten näkyy siinä mun teoksessakin semmoisena. Niin sitten just semmoiset pyörremmäiset ja savukiekuramaiset rytmit. Että nuorempana haaveilin paljon sarjakuva taiteilijankin urasta. Ihailen Julianan kykyä niin kuin tuottaa kokonainen vaikka sarjakuva-albumi. Sitten mä jotenkin päädyin tekemään tällaisia niin kuin pintoja kaupungissa ja sitten siitä liikkeestä ja niistä eri puolista, kun ihminen kulkee ohi ja eri valaistuksissa vuorokauden aikoina ja muita näkee siitä niitä, niin tavallaan mä ajattelin, että ne on vähän niin kuin niitä mun animaatioita tai sarjakuvia. Et sen takia sinne vähän piiloteltu asioita. Täällä on joo. Tähän pitäisi olla maikkipysäkki kaiken tämän jälkeen, kun mietitään sukuhistoriaa kaikkea. Hyvänä aika. Siis tosi hieno. Hei, kiitoksia. Siinä sitten vieressä istuukin katsotaas, Mari. Eikö niin? Kyllä. Sanoinko mä oikein Hyde vai miten? Se on Hyde, mutta olen tottunut myös sanomaan nimellä Hyde.
täällä Suomessa. Haidilla mennään. Mites, sulla on siis, sä oot taideratikan painotusten suunnittelija, mitä sä lähtisit purkaamaan ajatuksia itse tämän niin kuin inspiraatiotasi? No itse asiassa se varmaan tuli siitä, kun ollaan seurattu kanssa tätä koko ratikan rakennusprojektia tosi paljon. Lasten kanssa asutaan siinä ratikan varrella ja sitten on siinä koeajojen aikana jo katsellut sitä ratikkaa ja nähnyt sen sellaisena niin kuin orgaanisena muotona. Ja halusin sen takia sieltä luonnosta nostaa näitä aiheita ja sain sen idean siihen heijastavuuteen sitten aika pian jo siinä suunnittelutyön alussa. Ja sitten sitä heijastavuuden konseptia halusin tuoda nimenomaan tähän teokseen sitten mukaan. Mm. No siis sähän voitit taideratikan suunnittelukilpailun, niin sanon rehellisesti, kuinka hyvältä se tuntuu? No kyllähän se tuntuu siis tosi... Se tuntui sika hyvältä. Se tuntui juurikin näin, sika hyvältä. Mm. Koska silloin kun tämän idean sain ja ajattelin, että haluan just sen pinnan ohi mennä ja luoda jotain kokemuksellista, ja tuli sellainen tunne, että on ehkä aika hyvä juttu, ja että toivottavasti ihmiset tavallaan ymmärtää sen erilaisuuden ja selkeästi se oli sitten yleisön mieleen, koska yleisöäänestyksellähän tämä kilpailu sitten ratkesi ja se on hieno asia ja edelleen haluan siis kiittää vaikka tässä yhteydessä kaikkia äänestäjiä ja yhteistyökumppaneita, jotka sitten tietysti mahdollisti tämän toteutuksen. Mahtava fiilis. Joo, ja siis kaikkihan osallistujat ja teokset on siis hyviä, mutta vaan yksi voi voittaa kilpailun, niin se nyt meni näin. Ootko käynyt ajelulla sitten tällä taideratikalla? En itse asiassa vielä ole. Muutaman kerran olen sen nyt nähnyt jo livenä, mutta tänään itse asiassa tästä tilaisuudesta lähdetään ystäväporukalla ja menemme bongaamaan taideratikan ja ehkä hieman nostamme skumppaa jollakin pysäkillä, kun sen sitten onnistumme näkemään ja ehkä kyytiin astumaan. Siis ootteko te ilta 10, jos mä ajan ratikalla se porukka, joka on siellä takana? Niin kun... Voi olla, että se olemme me. Mä tiedän sitten, että Mari Haid siellä juhlistaa. Ei ihanaa, että me ette juhlimaan sitä omia teoksia ja saavutuksia pitääkin juhlistaa. Täällä olikin jo mainittu aikaisemmin, Maikki mainitsi Juliana Hyrrin. Ja kuulosti siltä, että olet suuri ihailija myöskin ja ihana tuoda teidät yhteen. Sulla on Hippoksen pysäkki vuoden päivät, niin tässä jo mainittiin tämä sarjakuva, niin mitä sä haluaisit sanoa just tästä sun omasta teoksesta ja vähän avata ihmisille? No mä oon aloittanut mun kuvataiteilijuuden maalauksella, eli oon tehnyt just maalausta ja sitten tavallaan kun sarjakuva tuli mukaan mun tekemiseen koulussa, siis tuolla Aalto-yliopistossa, niin sit sitä kautta jotenkin mun kaikki muu taiteellinen tekeminen avautui ihan toisella tavalla mulle, ja sit sarjakuvasta on tullut kans mulle tosi läheinen tekotapa. Ja sit toi vuodenpäivät oli, se idea siihen teokseen lähti siitä, että kun mä itse teen tosi paljon sarjakuvia lapsuudesta ja lapsuuden tarinoista ja lapsuuden kokemuksista, ja jokainen voi samaistua lapseen, koska me kaikki ollaan oltu lapsia, niin siinä missä noi mun omat sarjakuvat on ehkä enemmän vähän synkänpuoleisia myös joskus, niin sitten oli tarkoitus tämän teoksen olla sellainen enemmän hyvän mielen teos, jota voi seurata just aikuiset ja lapset ja kaikki. Ja se on myös sanaton sarjakuva, jota on tosi vaikea tehdä mun mielestä, koska mä käytän itse tosi paljon sanoja ja tekstiä, niin siinäkin oli ajatuksena se, että sit kuka vaan pystyy lukemaan sitä vaan seuraamalla kuvia, että ei tarvi lukutaitoa, ei tarvi mitään. Ja voi tulkita vähän vapaammin. Oliko niin kuin sanoit, että sun teoksissa ne on aina positiivisimpia mahdollisia, niin oliko tämä vaikea prosessi tuoda tämmöistä iloa, paljon hersyvää? No mun mielestä mun teokset on kuitenkin aina iloisia, mutta sitten se on tavallaan piilotettuna se ikään kuin pahuus tai semmoinen tiedostamaton ehkä joku uhka sinne. Tässäkin on niin kuin joitain semmoisia kohtia, jotka... Niin mä menisin kysyä, onko se, niin, mutta no toisaalta on jos sä paljastat sen, niin onko se... Niin en mä tiedä. Niin, no kun elämään kuuluu myös ne kaikki epämukavuudet ja kaikki semmoiset kompastuskivet, niin kyllä tossakin on, mutta ehkä just semmoisia vähän niin kuin pienempiä tai sellaisia, että kun tossa teoksessa on kuitenkin kyse semmoisesta koululaisen vuodesta, että mitä silloin tapahtuu ja vuodenajat vaihtuu ja siellä näkyy maamerkkejä just Tampereelta kans. Mä oon niitä sinne viljellyt sekaan. Et mä oon yrittänyt tehdä semmoisen teoksen, josta myös löytyy aina jotain uutta, kun sitä katsoo uudestaan. Ihanaa, että siinä on siis elämän kaikki puolet. Et siis, et niin ihana kuin ratikka onkin, niin kyllä me kaikki tiedetään, että kun Mari bilettää siellä tänään kympiltä, niin
No etkä bileitä, mut pilaile vaan. Tota, millainen, vielä sano vielä, että niin kun, mikä fiilis sulla nyt on siitä, että millainen se prosessi oli tehdä tää kaikki? No toi formaatti tuotti jonkun verran hankaluuksia, koska siis toi teos on toteutettu tommosille noille roiskesuojalevyille ja sit siinä on myös semmoinen käsitanko kaide, mikä onkaan, ja sit sitä katsotaan ylä 15 sitä teosta, tai sitä luetaan niin kuin ylä 15, niin sit tavallaan piti ottaa tosi monia eri asioita huomioon siinä, kun teki, ja myös, että mä työskentelen aika pienesti, niin sit noi onkin tosi isoja printtejä, ja mä oon tosi huono tietokoneen kanssa, ja kaikki niin kuin nää jutut. Elämä on täynnä haasteita, elämä on täynnä haasteita. Tota, kiitos siitä. Sitten vieressä on vielä tota Tarmo Paunu. Tarmo, mitä sä haluaisit avata ihmisille sun teoksesta? Kerro vähän, avaa sitä meille. Mikä se on? Joo, mä vai? Sää, juuri sää. No eli idea on tää tota, Tampereen murteen kunnioittaminen. Että, vielä 80-luvun alussa, kun mä muutin tänne Helsingistä, niin siitä oli tosi paljon siis Tampereen murretta. Sitä kuuli joka paikassa, mutta sitä ei tota, sitä enää juuri kuule. Eli mä halusin niin kuin tuoda sitä esiin, sitä Tampereen tota, kielellistä perinnettä. Et sehän oli tosi vahva tämä tota, murteen se tunnelma, semmoinen tietty hitaus justiin, että no muodon nyt, ja semmoinen, se on muuttunut, sitä ei kuule enää, ja tota, se on kuitenkin mun mielestä suuri osa sitä niin kuin Tampereen kulttuuriperintöä, se murre, että sitä halusin vaalia, ja väliaikaiseksihan se teos oli tarkoitettu, ja tuntuu, että se murrekin on tavallaan väliaikaista, että se muuttuu ja katoaa. Mm. Miten sun itseen on tarttunut? Sä oot tosiaan muuttanut 80-luvulla Helsingistä, niin tota, miten sulla lähtee toi? No mä osaan sitä imitoida jonkun verran, mutta tota, ei se sillä tavalla tarttunut, että se olisi osa mun persoonaa, mutta tota, kyllä mua naurattaa just nää, että uutiset ja sää ja mä vai ja semmoinen tietty lupsakkuus, mitä siihen liittyy. Mm. Ja hitaus, pohdiskelevuus ja semmoinen vähän tyhmän leikkiminen ja tämmöinen. Se on mun mielestä Tampereen semmoista niin kuin ihan historiaa. No ihan että siinä juuri kunnioitetaan tätä ja tuodaan esiin tätä historian niin puolta ja kielen puolta. Mistä tämä idea sitten, niin kuin vielä lyhyesti sanoa, mistä se tupsahti sun päähän sitten? Mistä sä sait sen idean? No mä rupesin miettimään tota, Ratikan ja Tampereen niin kuin tämmöisiä sanaleikkiyhdistelmiä. Sitten mä päädyin siihen Trampere. Ja sitten mietin jotain uutta nimeä, että kun bussi on Nysse, niin sitten se voisi olla niin kuin Tosse, että se Tosse tulee. Ja sitä kautta sitten rupesin tekemään sellaisia sanaleikkejä. Että ja niitä, mitä on kuullut tuolla Pispalan koulun ala-asteella 80-luvun alussa, niin semmoisia sanontoja, mitä nyt enää kuulee, että se tietty kansainvälistyminen ja sitten pääkaupunkiseudun vaikutus, niin ne on niinku vienyt mennessään jotain siitä Tampereen murteesta, että ehkä vanhempi polvi vielä puhuu, mutta nuoremmas ei kuule, että mä oon tuolla kauppakeskuksissa oikein yrittänyt höristellä korviani, että kuulusko sitä Tampereen murretta nuoremmiltakin, mutta ei oikea taho lähtee. Tästä inspiroituna, ruvetaan kaikki puhua enemmän ja avoimemmin sitä murretta ja toivotaan, että nuoremmatkin sukupolvet saa sitä. Onko sulla vielä loppu viimeinen sana murteella, mitä haluat sanoa? Kyllä näin on. Kyllä näin on, hei. Kyllä näin on, että te olette ihan mahtavia. Kiitos teidän ihanista teoksista. Kohta tulee tota meidän loppusanat, mutta antakaa näille mahtaville taiteilijoille isot apikset. Kiitos. No niin, Antti ja Laura tulee kohta sieltä takaisin lavalle, mutta kuten huomaatte, siis vaikka minkälaisia teoksia, ihanaa syvyyttä, ajatuksia löytyy, ihan huikeeta. Tota, hei, loppusanat vielä teille, tota, pääsette summaamaan tämän kaiken yhteen. Tänään on kuultu siitä, että mitä se taideratikkakokonaisuus sisältää. Oliko tämä nyt niin kuin tässä? Sekö se nyt enempää ei tuu ja that's it? Joo, just niin. Just niin, no niin. Ei ole, kyllä tota. Tuli antikliimaksi, mitä sanotaan? Eihän se nyt voi olla tässä näin. Kyllä se jatkuu se tarina ja tota, ratikan rakentaminen jatkuu tuolla
lännessä tälläkin hetkellä kohti lentävän niemeä, niin kyllä sinne on niinku teoksia tulossa ja tota siitä eteenpäinkin. Ei se tähän lopu. Se ei tähän lopu. No sitten vielä tämmöinen informatiivinenkin kysymys myöskin, että löytyykö tästä lisätietoa tästä hommasta missään vai et niinku? Tampereen Ratikan sivuilta löytyy myöskin Ratikan taide. Siellähän se on. Tampereen ratikka.fi kautta ratikan-taide. Sieltä löytyy kaikista teoksista lisää informaatioita ja sitten myöskin vähän muita sisältöjä kannattaa käydä katsomassa. Kansi käydä tsekkaamassa ja kaikille sen striimiinkin tiedokset, käykää tsekkaamassa. Hei, saatte lausua runon. Mä tykkään runoista tosi paljon. Mulla ei ole silleen väliä, mutta mitä te haluatte vielä sanoa kaikille täällä ja kaikille, jotka katsoo himassa, heillekin niin kuin iso sydän sinne, niin viimeiset kauniit sanat tästä Tampereen taideratikasta ja elämästä myöskin. No mä voisin sanoa kaksi juttua. Saat sanoa kaksi juttua. Ensimmäinen juttu on, niin kuin sanoin tuossa aiemminkin, että nyt meillä on vihdoin tämä ensimmäisen osan kokonaisuus valmis, niin menkää ajeleen sillä taideratikalla ja menkää ihaileen teoksia viikonloppuisin ja arjessa. Ne on aina siellä paikallaan. Uusi ulkoilmanäyttely meille kaikille. Ja toinen juttu ehkä tähän sitä aiempaan liittyen, että loppuuko tämä ratikan taide tähän, niin ei lopu. Niin kyllä me varmaan tässä uskalletaan luvata, että niin kauan kuin Tampereen seudulla rakennetaan ratikkaa, niin tulee myös lisää ratikan taidetta. Taidetta lisää. Siitä voi ottaa medialle otsikon suoraan talteen. Mitäs Laura? Sille apikset ei ehdottomasti. Voisi ehkä semmoisen sanoa, että tämä on ollut Tampereen kaupungilta ihan valtavan upea panostus ja sen verran voi tehdä numeroa asiasta, että voisi lähettää terveisiä muihin kaupunkeihin, että yrittäkää tehdä perässä. Kyllä se näin on. Pistetään sille iso käsi. Hei, ihania uutisia, tätä on kiva kuulla ja vaikka olemme joskus tässä ihmiset eri planeetoilla ja ei olla kaikesta samaa mieltä kuin ratikasta, niin kyllä se siitä sujuu. Ihana kuulla se. Hei, mä kiitän tässä vaiheessa teitä kovasti. Tietenkin kiitän tätä ihanaa yleisöä, teitä, jotka olette täällä YÖ-talolla paikalla, kaikkia siellä himassa. Menkää ajeleen taideratikalla. Tänään olette kuulleet yhden pysäkin, missä skumppakin virtaa. Sinne voi mennä muun muassa. Hei, olette kuulleet ihania mahtavia teoksia. Niissä on mielettömiä tasoja. Käykää tutustua niihin kaikki. On ollut ihanaa olla täällä teidän kanssa tänään ja kiitos totta kai teille, jotka järjestitte tämän kaiken. Ja ihan viimeinen vielä. Äsken tarkistin, että taideratikka tänään liikennöi linjalla 3, eli Hervannan ja Pyynikin torin välillä. Sieltä voi lähteä bongailemaan. Linjalle 3 kaikki menemään, ei muuta kuin semmoista. Hei, kiitos tässä vaiheessa. Hei, nauttikaa ratikasta linja 3, kuulitte sen. Lisää on tulossa, mutta nyt mahtavaa, ihanaa lauantaita kaikille ja kaikille sinne kotiinkin. Kiitos ja antakaa itsellenne ratikalle, elämälle, maailmalle, planeetoille valtavat apikset. Kiitos. Kiitoksia.